On niin kylmä. On niin kylmä. Olispa joku lämmin paita päällä. Joku hyvä lämmin paita päällä. Niinku potteli joulupaita. Se on hyvä, hyvä paita ollut kyllä. Tää olispa joku lämmin. Olispa joku lämmin juoma. Kupissa. Vaikka niinku potteli. Joulukupissa. Tai tavallisessa pottelikupissa. Kahvia, glögiä. Teetä, kaakaota. Olispa mitään vaan lämmintä juomista hyvässä kupissa. Älä ole niin kuin minä. Älä lähde talveen ja pakkaseen. Älä lähde teepailla. Talveen ja pakkaseen. Ota mieluummin hyvä paita päälle ja kuppi. Ja saat lämmintä juomista. Mun pakko varmaan kaivaa itselleni kuoppa tänne lumeen ja virtsata mun tyhjää vesipulloa ja laittaa se mun housuihin ja sitten juoda se virtsa. Se on ainut ratkaisu. Mä alan nyt kaivele tänne kuoppaa. Mä yritän selvitä. Mm.